Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi Connectin kylään. Katsokaa vasemmalle. Siellä näkyy upea näsinä. Tampereen maaverkko. Suoraan edessänne avautuu valtava näsijärvi. Eikö olekin melkein kuin meri? Entäs alapuolella? Siellähän näkyy monenlaisia huvilaitteita ja iloisia ihmisiä. Nyt kiidämme Connectin kyydissä läpi Särkänniemen. Ja hei, muista hymyillä. Matkalla ilmeesi ikuistetaan. Pitäkäähän kiinni. Nyt mennään.